korostama kysymään. Kyllä, huonota brindi-tähkö alkuun. Kuten monen kertaa olemme soitottaneet. Hyvä vetää varmoja temppuja päälle ja hakee fiilistä. Pieni transferi, ei mikään ole isoja. Noniin, mies ylös. Kökkari palkintoa tosiaan on tarjolla. Nostonkin tiimin CD-tä ja Joe 6-sinen raps. Teemaitoja. Oi, oi, oi. Yrittäkää tolleen niinku kuulit yli. Kokeile tuota gringiä vielä kerran, hei. Peikki. Vielä olisi yksi temppu, jos haluat peikki. Testaa vielä sitä gringiä, jolla vielä kädellä alas näyttää erittäin hyvä. Yleisö, käsiä yhteen. Oi, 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 oi,